No se on moro ja tervetuloa uuden videon pari. Tässä käydä ottaa rehuleikkurista letku pois, koska rupes tuossa viime kerralla aumalla vuotan, kun paino kiinni, niin kävästä Ollakan konehuollolla teetättää letku siihen, niin saa taas leikkuroida. Sitten kun vielä löytäis aula. 19. Tommonen. Voikohan se olla? Voisi olla 22. Otetaan nyt kaikkia mahdollisia. Leikkuri on tuolla kujan päässä. Ei viittis turhaan kävelle. Katsoppako 19 on ollut tuolla ja ollut kuka? 24 kuko on niinku katto. Siinä. Näillä mennään. No mitä Luka? Hui. Lähdekö nää irrottaa letkua? Tuu mukka. Tuu. Kasparia vähän jänskättä, että saakohan hän lähtä nyt. Huhhuh. Siinäpä oli taas vahtiksi actioni. Ei paljon kerennyt kuvailemaan, kun isäukko otti pihaa tosta paskat pois. Niin siinä oli pari lehemää, joilla pikkuvasikat, niin ne ei suostunut ulos lähteä. Toinen oli sitten kärkkynyt siinä ovella käynyt, niin sehän oli luikahtanut tuolta takapihalta. Luikahtanut tuolta takaovesta ulos ja yritti kiertää tuonne. Tuolla menee niinku tuo toinen kuja, mikä on tarkoitettu enemmän niinku konekäyttöön, niin sinne yritti ja tuonne tarhan viereen, mistä paskaakin lapannut, niin sinne pyörimään se elukka. Jos täältä menisi muitten joukkoon, ei millään meinannut mennä takaisin. Aina joka välistä, mistä vaan pääsin, niin yritti kääntää takaisin, ettei vahingossakaan tuonne pihattuun päivään. Meni loppuun viime. Oho. Oliko se kuolavana vai mikä? Ai, raskasta tuo paskasa. Tuo vitun liisterisä juosta. Huhhuh. Nyt letkua irrottamaan. Perkeleen kylmä tuuli. Ihmeiden ajatkaan ei oo ohi, kun saatiin tänne metropolialueelle uutta sorraa tiehen. Onkin tämä ollut karsissa kunnossa. Mutta ei toki silleen niinku koko tiellähän ei vedetä tossa pahimpiin paikkoihin vaan. Ja jospa ne kävisi joskus vetämässä tämän karhulla taas. On ne jopa kerran vuoteen, onko jopa joskus kahdesti. Ainakin keväisin on karhu sattunut eksymään tännekin perälle. Vähän liika harvon nykyy. Täällä on varmaan tienkäyttäjän linjallakin jo meidän numerot yllä, kun sinne aina pommitetaan luurit punaisena, että tulkaa nyt saatana tekee jotakin tälle tielle, että karsianulla vehkellä aiottuis. Siinähän on. Ja letku on. Pitäis olla tämä letku. Jos sylinteri menee kiinni, niin sehän työtää tänne öljyn. Että mäntä painuu tuonne. Hyvässä seurassa. Kylläpä höllii tuo tuuli tuonne takaraivoon. Arvasin, sehän on 22. Joo. Joo. Jos 19 sen kanssa paljon mitään tehty. Miksi nämä menee tällä papukan ja pihteelläkin poikki. Sitten tutkitaan. Se tämä nyt pitäisi olla mikään. Ainakin niin.
kopparista, kun hän nuo kuoretkin lähtee. Mun kolmestakin, kun hän kuoret. No eipä ollut kiinni. Mitä helvettiä? Leiko löyhällä, eikö tarvinnut edes vääntää. Ui, älä tipu. Jep. Siitäpä se pitäisi pyöräyttää irti. No ei ollut luja se tuokka. Miten nämä on näilleen? Ei tämä anna kavuutta. Noin. Oho. Ja tämmönen hyvä kuto. En tiedä kyllä näkyykö nyt helvettikään kameralle, kun tuo aurinko killottaa tuolla. Semmonen. Taustalta kuuluu Master Fergusonin. Kolista näin. Pitääpä vähän tupsauttaa tuosta letkusta ilmaa läpi, niin lähtee kaikki ylimääräinen öljy pois sieltä, niin ei valu vahingossakaan Mercedeksen laatukankaille. Niin letku. Näyttäisi ainakin, että se on tuosta kohin vuotanut. Saakohan tätä näkyyn kuulua. Ja siitä on tuo pinta lähtenyt ja teräskunnos revennyt sen verran, että sieltä tulee öljyt läpi. Noin, nyt takki päälle ja menoksi. Moi. Mercedes. Mercedeksellekin pitäisi kohta puoli tähän kevät siivousta. Vähän pölyjä pyyhkiä ja sen semmoista. Alapallon nivelet kävin tänään ostamassa tähän, kun alkanneet narskumaan, niin tässä nyt ensitöikseen laittaa öljyä niihin, kun niistä on kumeet rikki kummastakin. En tiedä miten katsastusmies ei pompaattanut niistä. Kumpikin oli aivan paskana. Niin. Pitää vaihtaa uudet. En ole vielä tiedä, että tässä tuossa kaverilta kysyi, että onko kellään semmoista C-puristinta olemassa, millä saa pallonivelle painettua irti, kun ne on prässättynä tässä kiinni, niin niitä ei kyllä ilman, jos ei sitä työkalua ole, niin viitti alkaa hakkaamaan irti. Katsoin kyllä opetusvideo, että miten voi ottaa irti, niin yksi jannu vaan hakkas mielenvikaisesti vasaralla sitä pallonivelta, niin se lähti, mutta kyllä epäilenkö, se oli jossakin
missä oli Amerikan jossakin ihme maassa se oli se video kuvattu, niin täällä kun se on vähän saanut suolapaskaa sinne väliin, niin ei varmasti vasaralla ole irtuomassa. Ja sittenhän se, että millä se laittaa takaisin siihen, kun se sattuu saamaan irti, niin on temppu. Mutta jos ei löydy sitä C-puristinta, niin sitten pitää käyttää huoltomiehellä autua, että saa vaihdettua. Pitäis ne helvetin kesävanteet alkaa tekemään loppuun. Ei vaan kyllä niinku mielenkiinto riittäis vähääkään siihen hommaan, kun on niin saatanan lujaa se maali niissä. Ja sitten kun nämä täkäläiset maalinpoistoaineet on pikkusen maitua vahvempia, niin ei kyllä. Ei paljon apostelista. Tänne on näköjään käyty vaan tälleen läjiä kippaamassa tuota sorraa. Yksi vuosi oli hyvä, ne veti mattona tuohon ylipään tielle tuonne meille uutta sorraa, niin veti vaan keskelle tietä matoa, ei vaikka ajaneet sitä millään sitä sorraa, niin olihan siinä mahtavaa ajella. Siinä saatana sorapatjan päällä, kun tuntuu, että luin ruoa mihin sattuu. Vetin ne toki sitten silloin varmaan kuukauden päästä sen, mutta ei ollut oikein häävi. Nyt olisi sielläpä se uusi letku köllöttelle. Siemenikki tuli, niin pääsee keväällä kylvämään, vielä kun vaan keli hitusen verran lämpiää ja paikat kuivuu. On kyllä ihan saatanan kylmä tuuli. Pipo osais olla päässä. Niska jäätyy. Katsotaanpa saiko se aappo te kastua hyvään letkun meille. Mä oon tämän nyt saman kuin. Kylläpä puhaltaakin tässä aavalla. Voi vittu, että on kyly. Miksi? Ei hemmin niin kiertä. No niin. Sitten kun vielä muistaisin, että miten tämä on ollut. Siinä se ainakin. Miten on tuo tällä? Voi jestas, että jäätyy takaraita. Voi vitsi. Hän on kiinni. Se on hänessä. Ottaa nippu sitten tätä matkan kanssa. Tulee ottamaan sen tuosta kyytiin. Saa tuon letkun laitettua siistiti, ettei jää tuohon mitenkään repsuttaa.
On se vaan komia auto. On niinku oikea jumalallinen luomus. Laitetaan työkalukonttiin. Vaikka et siinä, mä lähden käymään vähän lämmittelemässä ja kattelee itselle pipon ja alkaa tekee Sonnipodille apetta. Ei pääse pojilla nälkä yllättämään. Täällä on siemenautokin lähössä.